No niin, aamua vaan tästä vielä ja joo, se olisi lähtön hetkiä tässä ja kello on ton verran, että kohta se on lähdön hetkiä taas eteenpäin sunistameen. Joo. Joo ja tossa just katoin tosta keittiön ikkunasta. Et mitä juman kautta taas täällä on tapahtunut. Mä tiedän, näkyy se tähän videolle, mutta sumua on niin pirusti. Hyvä, että näkee taas eteen kulkee tää, kun on sumua. On taas sumuinen ilma taas täällä, että huhhuh. Joo. Hienoa. Ja vähän. Noin. Joo, ei se mitään, mä jatkan tästä ihan just matkaa ja tällaista. Hieno katsoa taas tosta ikkunasta, kun täältä katteli, niin hienosti näkee toi sumun tältä kautta, mutta ei se mitään. Joo, niin jatketaan tästä taas, eli se on supeeta sumuinen aamu tulossa taas hyvin, että joo. Eli sumuiseen tunnelmaan täältä tähän.